Oi, upeeta, tätä on penattu. Mä pääsen sanoo, mitäpä luulet, taida tulla väärin. Suojatusten kulku sekoittaa mun pääni. Vaikka mä oon jäävi sanoo, silti sisi huutaa haloo. Me mennään väärään suuntaan niinku NATOon. Mut Joni ei oo politiikan puhuja, mun politiikan puhua on olla jälkeen lukuna. Tosin sillä ei saa mitään millä leveillä. Se miksi sä vihaat mitään kertoo susta enemmän. Ja se on enimmäkseen sun tai sun oma mielen tuotetta, ja kun se vahvistuu, tuskin tapaa siitä lähinnä vaan ahdistuu. Miks sä kehut, en mä kuumota sua. Ei taiteilija elämä on pilvenä taivaalla, vaan syvemmälle sukellus. Raha tulee vaivalla, ja jos mun perussilme on sulle hirveä postaus, peidataan tää ulos, sitten seuraava kohtaus. Sporan takaosa, puudelimummot kartta. Mun pressaan saa jengi katto pitkin nenävarta. Näköjä ysärillä on mennyt joku juttu pieleen. Kun ainoa hymy mihin törmään on rekkamiehen. On epäilyttävä kun en kangistu kaavalle. Ja en tiennyt et katsel pystyy paskantaa naamalle. Tuletan sporas päälle 3 kerran eläköt. Ja jengi luulee et mä oon ihan viri tööt. Osa hukas ihan perille asti, kun ennakkoluulo on tietämättömyyden lapsi. Kateus serkku, se vittumainen hukko. Nyt tulee faktaa, silmät ja korvat lukkoon. Muodosta mielipide, mielellään ulkomuodos. Jos joku ei miellytä, vedä vaan suoraan huonoon. Ja nosta kattoon tutustumisrima, koska sinä tiedät kaiken. Muu on alta lipan. Anna mulle sen, kota joudu pois.